Moikka, mun nimi on Lanklantea ja mä ajattelin nyt kertoa teille lyhyesti, miksi just musta tuli hyvä HRD-assari teille Lidliin. Mä oon viimeiset 5 vuotta asiantuntijaorganisaatiossa toimistoassarin nimikkeellä, mutta tein aika paljon HR-ääkin tukevia tehtäviä, eli esimerkiksi tuin meidän tiimiä työsuhdeetujen suhteen ja vakuutusten ja työterveyden suhteen. Sen lisäksi mä oon laatinut erinäisiä ohjeistuksia monessakin eri positiossa, missä mä oon ollut, ja muun muassa edellisessä firmassa tämmöistä onboarding-opasta uusille työntekijöille. Mulla on muutenkin kokemusta sekä on- että offboardauksesta, mitä tulee uusiin työntekijöihin tai lähteviin. Ja mä oon luonteeltani positiivinen ja mä koen, että nämä HR-asiat on sinänsä lähellä sydäntä, koska mä oon sitä mieltä, että kun työntekijät voi hyvin ja heistä huolehditaan, niin sitä kautta myös asiakkaat sekä yritys voi hyvin. Ja mä pidän näitä erittäin tärkeänä. Ja mä uskon, että mun asenne ja mun organisointi- ja viestintätaidot tulisi oikein hyvään käyttöön tässä positiossa.